Raision rakennus- ja lasi Oy:n toiminta painottuu erilaisiin lasitustöihin. Meiltä muun muassa lasiterassit, parvekelasitukset ja lasikaiteet. Yrityksemme toimii itsenäisenä jälleenmyyjänä Cover-tuotemerkille. Cover-tuotteet ovat erilaisia puitteettomiin lasiratkaisuihin soveltuvia alumiinijärjestelmiä. Ota yhteyttä, jos haluat pihaasi tyylikkään ja valoisan terassin. Kauttamme järjestyy myös parvekkeiden lasitus korkealaatuisella Cover-parvekelasitussysteemillä mittojen mukaan ja turvalliseksi todettuja tuotteita käyttäen. Tarvitsetko kaiteita asuntoosi? Alumiinikehyksiset lasikaiteet soveltuvat erinomaisesti myös kaikkiin sisätiloihin ja esimerkiksi porraskäytäviin julkisissa tiloissa. Ota yhteyttä ja katsotaan kaunein sekä toimivin ratkaisu kaidetarpeisiisi. www.raisionrakennusjalasi.fi